istuudu tai asetu makuulle mahdollisimman mukavaan asentoon. Sulje silmäsi ja keskity hengittämään ilmaa sisään keuhkoihisi, nenäsi kautta. Pyri ohjaamaan ilma vatsaasi ja keuhkojesi alaosaa kohti. Näin täytät keuhkosi kokonaan. Vapauta ilma puhaltamalla sitä hitaasti ulos suusi kautta. Hengähdä ilmaa sisään uudestaan, omaan, hyvältä tuntuvaan tahtiin. Ja vapauta se rauhallisesti. Anna rauhallisen hengityksen rentouttaa mieltäsi sekä kehoasi. Keskity tarkkailuun. Anna ajatustasi tulla ja mennä. Älä tarraudu niihin. Arkisilla asioilla ei ole juuri nyt merkitystä, koska olet nyt tässä hetkessä hengittämässä ja rentoutumassa. Meillä on valta ja voima muuttaa sekä hallita omia tunteitamme ja siten omaa tunnetilaamme. Huomaa tämän, kun seuraat kuulemiasi ohjeita. Vie keskittymisesi varpaisiisi. Jalkapohjiisi ja jalkateriisi. Miltä ne tuntuvat juuri nyt? Voit kuvitella, miten rauhalliset ja syvät hengenvedot keventävät näitä kohtia. Anna keveyden tunteen täyttää lihaksesi. Vie huomiosi sääriisi ja pohkeisiisi. Tunnet, miten lihaksesi rentoutuvat ja kevenevät. Kaikki kireydet
ja jännitykset haihtuvat pois. Anna rentouden tunteen nousta etu- ja takareisiisi. Olosi kevenee entisestään. Nauti tästä tunteesta, joka lisääntyy koko ajan. Voit tuntea jännityksestä vapautumisen myös lantiosi ja pakaroittesi kohdalla. Hengähdä syvään. Ja anna lihastesi rentoutua sekä keventyä. Jos huomiosi herpaantuu, voit aina palauttaa keskittymisesi takaisin. Hengitykseen, kuulemasi musiikkiin ja ohjaukseen. Sinulla ei ole kiire minnekään. Nauti. Lisääntyvästä rentouden, keveyden ja vapauden tunteesta. Olet kuin untuva, joka leijuu lämpimien ilmavirtojen mukana kevyesti. Keskity seuraavaksi sormiisi ja käsiisi. Miltä ne tuntuvat juuri nyt? Voit nyt päästää irti jännityksestä. Anna käsiesi levätä rennosti paikallaan. Anna keveyden täyttää ne. Tämä vapauttava tunne nousee käsivarsiasi. Ja olkavarsiasi pitkin harteillesi. Anna niiden laskeutua ja rentoutua. Hengähdä oikein syvään nenäsi kautta. Anna ilman venyttää hiukan keuhkojasi ja vapauta ilma hitaasti suusi kautta. Tunnet, miten rintakehäsi, yläselkäsi ja niskasi lihakset rentoutuvat. Anna niidenkin täyttyä keveydestä.
kireydet ja jännitykset haihtuvat pois. Voit hakeutua mielessäsi sinulle mieluisaan paikkaan. Missä tunnet olosi mukavaksi, turvalliseksi ja rauhalliseksi? Missä paikassa sinulla on helppo hengittää ja lupa olla oma itsesi? Miltä tämä paikka näyttää? Mitä yksityiskohtia huomaat? Voit halutessasi pyytää seuraasi sinulle tärkeän ihmisen tai eläimen. Nauti tämän paikan tunnelmasta sekä rauhasta. Anna sen voimistaa sekä virkistää sinua. Tässä turvallisessa paikassa voit nyt kohdata sisimmästäsi nousevia, haitallisia ja vaikeita tunteita. Kaikilla tunteillasi on nyt lupa tulla ja lupa myös mennä. Näitä voivat olla muun muassa ahdistus, epätietoisuus, epävarmuus, turhautuminen, pelko, katkeruus ja viha. Anna näiden haitallisten ja negatiivisten ajatusten nousta vähitellen eteesi. Minkä muodon ne ottavat? Minkä värisiä nämä tunteet ovat? Mikä tämän nyt päällimmäisenä olevan haitallisen tai negatiivisen tunteen nimi on? Keskity nyt vain siihen. Hyväksy tämä vaikealta tuntuva tunne. Tarkkaile ja tutkiskele sitä. Anna sen olla sellaisena kuin se on edessäsi. Tunteella voi olla jokin tärkeä viesti sinulle. Se voi kertoa siitä, miten sinä reagoit ja koet ympärilläsi tapahtuvaa maailmaa. Tunne voi olla myös jokin vanha, menneisyydestä noussut muisto, jota et enää tarvitse. Milloin toivot ja haluat,
että tämä negatiivinen tunne lähtee pois. Nimeä nyt kellonaika, hetki tai päivä. Näin toimimalla valmistat aivojasi päästämään irti tästä tunteesta ja menemään pikkuhiljaa kohti parempaa tunnetilaa. Minkä hyvän ja positiivisen tunteen toivot saavasi poistuvan negatiivisen tunteen tilalle? Hyvä tunne voi olla muun muassa seesteisyys, rauha, vapaus hengittää, ilo, riemu ja keveys. Nimeä tämä toivomasi tunne. Kun aivosi hahmottavat uuden positiivisen tunteen, se on kutsu ja ohjaus mennä eteenpäin huonosta tunnetilasta. Pidä tämä positiivinen tunne mukanasi. Se on arvokas aarteesi. Milloin tunsit hyvää oloa viimeksi? Onko siitä viikko, kuukausi vai vuosi? Miksi tunsit hyvää oloa? Miten tuo hyvä olo näyttäytyi? Millaiselta se tuntui? Millaista hyvän olon vallassa oleminen oli? Olitko tuolloin yksin? Mitä pientä konkreettista voisit tehdä nyt jo tuon hyvän olon tunteen saavuttamiseksi? Päätä nyt tuo pieni teko, jolla otat vastuuta hyvinvoinnistasi ja etenet kohti hyvää, parempaa oloa. Voit nyt sijoittaa nimeämäsi positiivisen tunteen johonkin kohtaan kehossasi. Mihin kohtaan haluat sijoittaa tämän tunteen? Huomaatko, miten lämpimältä ja turvalliselta se tuntuu? Tämä aarre ei haihdu pois. Se pysyy tallessa, siinä kohdassa, johon olet sen halunnut piilottaa. Pidä mielessäsi myös se pieni teko, jolla otat vastuuta hyvinvoinnistasi
tämän harjoituksen jälkeen ja joka vie sinua kohti hyvää, parempaa olotilaa. Lopulta on aika alkaa palautumaan. Keskity jälleen hengitykseesi. Anna keuhkojesi täyttyä ja tyhjentyä rauhallisesti. Tietoisuutesi lähtee palautumaan takaisin tähän hetkeen ja paikkaan. Hahmotat ja tunnet jälleen lihaksesi, käsissäsi ja jaloissasi. Anna voimiesi palautua ja tunnustele, miltä levännyt kehosi tuntuu. Voit liikahdella rauhallisesti paikallasi. Ojentaa ja koukistaa sormiasi sekä varpaitasi. Palaudut koko ajan enemmän ja enemmän tähän hetkeen ja paikkaan. Toistaessasi tämän harjoituksen voit muuttaa jälleen yhden negatiivisen tunteen positiiviseksi ja vähitellen eheytyä sekä korjaantua entistä vahvemmaksi. Lopulta voit aukaista silmäsi omaan tahtiisi. Tervetuloa takaisin.